Tänään oli kauan odotettu päivä, nimittäin mä sain mun ensimmäisen koronarokotuksen. Enpä ole koskaan mitään rokotusta odottanut näin paljon. Me taltutetaan korona vaan silleen, että suurin osa väestöstä ottaa rokotuksen. Rokotus on tehokas, turvallinen ja tutkittu tapa tuhota tämä virus. Täällä netissä koronasta ja rokotteesta leviää aika paljon salaliittoväitteitä, mutta ne ei pidä paikkaansa. Näiden väitteiden levittäjät usein väittää, että ne ajattelee omilla aivoillaan, mutta oikeasti ne vaan kopioi suoraan näitä uskomuksia yksittäisistä oudoista lähteistä. Jos sä oot ihan aidosti kriittinen, sä ymmärrät, että korona on totta ja rokote auttaa sitä vastaan. Ota hei säkin rokote heti, kun on sun vuoro. Ajan varaaminen omasta kunnasta on helppoa ja homma hoituu nopeasti. Tässä on kysymys ihmisten elämistä.